vai kana, muna vai kana, muna vai kana. Kumpi oli ensin, muna vai kana? Se vastaus on vaivan takana. Järjestykseen oikeaan voi panna monta sanaa, vaikka niitä paritellen tulis peräkkana. Kumpi oli ensin, muna vai kana? Muna vai kana? Muna vai kana? Vaan kumpi oli ensin, aurinko vai kuu? Aurinko vai kuu? Aurinko vai kuu? Kumpi oli ensin, aurinko vai kuu? Moni sitä vieläkin kummeksuu. Järjestykseen oikeaan voi panna monta sanaa, vaikka niitä paritellen tulis peräkkana. Kumpi oli ensin, aurinko vai kuu? Aurinko vai kuu? Aurinko vai kuu? Entäs kumpi tuli ensin, lintu vai laiva? Lintu vai laiva? Lintu vai laiva? Kumpi tuli ensin, lintu vai laiva? Kas pään vaiva, siitäkin tullut on. Järjestykseen oikeaan voi panna monta sanaa, vaikka niitä paritellen tulis peräkkanaa. Kumpi tuli ensin, lintu vai laiva? Lintu vai laiva? Lintu vai laiva? Miten oli kummat tehtiin ensin, sävel vai sanat? Sävel vai sanat? Sävel vai sanat? Kukapa sen tietäis, sävel vai sanat? Ei ainaskaan munattomat kanat.